Kukkula Mustikkamäen Blueberry Hill Festivaalin esiintyjäkaali. Piirakka ja kukko perinne on osa Karjalan. Kukilla saa ensi iltansa näytelmä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvarantietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pogostan kyläradio. Vuoden 2020 itetaiteilija Paula Huhtanen on jälleen Ilomantsissa. Mitä ihmettä? Miltä tuntuu olla jälleen täällä? No kuule, oikein kivalta tuntuu. Ilomantsiinhan on aina mukava tulla, että niin kuin yleensä Ilomantsissa paistaa aurinko ja ihmiset myönteisesti vastaanottamassa täällä. Niin mikäs tässä on taiteilijan ollessa? No sinulla on täällä nyt uudenlainen projekti tulossa kesälle 2021. Mistä on kysymys? No nyt paikallisen kulttuurijärjestön Vaara-Karjala kulttuuriyhdistyksen kanssa ollaan herättelemässä tätä Ilomantsin kansallistaloa näyttelykäyttöön. Ja meillä on tulossa nyt tulevana kesänä tänne kansallistalon tiloihin, pihalle ja piharakennukseen ja sitten tänne ensimmäisen kerroksen tiloihin aika laaja suomalaisen itetaiteen näyttely, jossa meillä on 15 taiteilijaa eri puolilta Suomea mukana ja semmoinen aika herkullinen ja ollaan käytetty tällaista sanaa kuin päräyttävä kattaus oikeastaan itetaiteesta tänä päivänä monesta perspektiivistä tarkastellen. No itetaide on laaja käsite. Minkä tyyppisiä taiteilijoita näemme täällä tänä kesänä? No luonnollisesti, kun ollaan täällä Ilomantsissa, joka on tällaisen veistotaiteen, suomalaisen veistotaiteen sydän ja hyvin tärkeä mekka moottorisaha taiteilijoille. Meillä on tässä näyttelyssä esillä kymmenkunta suomalaista kiinnostavaa moottorisaha taiteilijaa ja veistäjää. Ja sitten 5 taiteilijaa vähän toisesta perspektiivistä enemmän kollaasin ja tällaisen niin kuin hervottoman, sanottaisiko tällaisen esinekollaasien ja tällaisten niin kuin revittelevien paratiisimaisten näkymien maailmasta. No näyttelyllähän on herkullinen nimikin, Ihmeiden ilotalo. Mikä on näyttelyn ydinidea? No varmasti se ydinidea on tuoda meidän niin kuin esille tietysti näitä meidän hienoja taiteilijoita ja heidän osaamista, mutta sitten taas toisaalta otsikko houkuttelee toivottavasti uusia kävelijöitä ja uusia matkailijoita ja uusia vieraita ja uusia tutustujia tähän paikkakuntaan. Ja tämän hienon otsikon alle Ihmeiden ilotalo on tämän kokeilu. Ilotalo sanana, se on tietysti moniulotteinen, voidaan mieltää se niin eri tavoin, mutta tässä kohtaa me oikeastaan enemmän tuodaan tällaista niin kuin yhteisöllistä hyvää ja läsnäoloa ja tekemisen iloa ja sellaista aitoa, vilpitöntä, itse tehdyn elämän onnea näyttelyn keinoin esille. Oli tosiaan kesällä 20 täällä itse pitämässä Ilo ylimmillään näyttelyä, nyt olet kuraattorin ominaisuudessa kokoamassa isoa pläjäystä. Miltä tuntuu olla siinä roolissa? No, tämä on tietysti hirmu mielenkiintoinen katsantokanta näyttelyn toteutumiseen. On mielenkiintoista, että olen saanut tutustua paljon uusiin ihmisiin ja löytänyt sellaisia taiteen takapihoja, joista en ole niin oikeastaan ollut edes tietoinen olemassa olevankaan. Ja toisaalta sitten taas niin kuin yllättynyt tässä matkan varrella aina uudestaan ja uudestaan itse taiteen niin kuin maailmasta ja sitten semmoisesta hervottomasta luovuudesta, joka kuplii sillä kentällä eri puolilla. No itse sanahan tulee sanoista itse tehty elämä. Mitä sinulle itsellesi merkitsee tämä sanakolmikko? No onko itse tehty elämä? Sehän on siis siunaus, mutta sehän voi olla myös kirous. Se on aika moniulotteinen juttu, että joskus ajattelee omalta kohdalta ainakin taiteilijana näin, että oletko luovuutesi vanki. Ja mikä se taiteen merkitys sitten siinä elämässä on? Se on niin kuin tapa ilmentää se tietynlaista niin kuin luovaa ajattelua ja myös osaamista ja taitojaan arjen asioissa mitä moninaisimmin keinoin. Itse tehty elämä on hieno otsikko tälle taidesuuntaukselle. Ihmeiden ilotalo pidetään siis Ilomantsin kansallistalolla aika lähellä keskustaa. Ensimmäinen heinäkuuta alkaen ja huipentuu sitten karhufestareiden viikonloppuun. Miksi Ilomantsiin kannattaa nyt tulla katsomaan juuri tämä näyttely?
nyt kyllä todellakin kehotan kuuntelijoita tulemaan Ilomantsiin kesällä kokemaan tämä koko alue, kaunis alue kaikilla mielenkiintoisilla pohjoiskarjalaisilla ilmentymillä, mutta sitten myös tämä näyttely ja nämä taiteilijat ja heidän teoksensa, niin mä uskon, että tulee sellainen näyttelykokemus, joka koskettaa syvältä ja jättää jäljen ja muistikuvan ja todennäköisesti myös innostaa kävijöitä itseään kokeilemaan ja osallistamaan ja tekemään ja luomaan omin käsin erilaisia asioita, muun muassa tämän taiteen keinoin. Olemme täällä Ilomantsissa kansallistalossa, jossa pidetään ensi kesänä heinäkuusta elokuun puolen välin Ihmeiden ilotalo, eli itetaiteen yhteisnäyttely. Ja tähän näyttelyyn tekee nykyisin Tampereella asuva Joonatan Huuki musiikin. Mistä projektista on kysymys, Joonatan? No, tarkoitus olisi tehdä albumin verran semmoista äänimaailmaa, joka palvelee tätä muuta näyttelyä ja sitten sitä kuvamaailmaa korostaa, samoin kuin sitten, että saisi tästä kuvamaailmasta jotain, mikä korostaa sitä musiikkipuolta. Että tämmöinen mulle uudenlainen juttu, että kun tähän asti kaikki on ollut pelkästään sitä omaa musiikkihommaa, mitä on tehnyt, niin uudenlaista juttua mulle. No, sinä teet musiikkia nimenomaan tietokoneella. Miksi juuri olet instrumentiksi valinnut tietokoneen? No, tietokone on ollut helpoin nykyisin siihen, että saa yksin jotain tehdä tai että saa yksin jotain aikaiseksi. Että se ikävä kyllä on monissa bändiprojekteissa ja semmoisissa, että kun on useita ihmisiä mukana, että vaikka se on hirveän mukava juttu semmoinenkin, niin tietokoneessa tulee sitten ne omat vapaudet ja se vähän niin kuin muuttaa myös sitä prosessia. Että se on jossain määrin ehkä enemmän verrattavissa johonkin kirjoittamiseen tai tämmöiseen niin kuin omaan ajatuksen semmoisen tai tajunnan virran siihen, että miten sitä pääsee aukaiseen enemmän kuin sitten tavallaan siihen, että mitä se on yleensä ollut niin kuin se semmoinen bändimusisointi, mutta se on semmoinen mielenkiintoinen juttu, minkä nyt on löytänyt, jonka teknologia nykyään mahdollistaa, niin sen takia lähinnä vaan, että se on mahdollista nykyään, helppoa. No, sinä olet kotoisin Kannuksesta ja asut nykyään Tampereella. Minkälainen musiikillinen tausta sinulla on? No, mä oon aloittanut konservatoriossa silloin ehkä, olisinko ollut 6- vai 7-vuotias, soitin trumpettia, että jonkin verran sieltä tunteja ja sitten semmoista, että orkesterissa vähäsen, mutta se jäi aika nopeasti ja siirtyi just sitten bändijuttuihin tai semmoiseen, että soitettiin kavereiden kanssa ja rumpuja ja tämmöistä, että siinä ei oikeastaan ole sitten tosi nopeasti mennyt vaan siihen, että on ollut sitä, että itse ollaan opeteltu, että mistä ollaan tykätty ja löydetty musiikissa semmoisia juttuja, että tai itse on löytänyt niitä juttuja sitten, että mitä on halunnut lähteä kehittämään, että ei ole toistaiseksi tarvinnut vielä sitten kuitenkaan lähteä hakemaan enää apuja välttämättä silleen teoriapuolelta tai opiskella sitä juttua sen erityisemmin, että sieltä lapsuudesta ne pienet opit, mitä on jäänyt ja sitten kaikki, että mitä tähän päälle on tullut, että on halunnut itse opiskella vähän se jotain. No, tänne Ilomantsiin tulee tähän Ihmeiden ilotalon näyttelyyn 15 itetaiteilijaa eri puolilta Suomea. Ja he ovat puuveistäjiä ja kollaasitaiteilijoita. Minkälainen yhdistelmä sinusta on tehdä nimenomaan itetaiteeseen musiikkia? Sanoit tuossa aiemmin minulle, että nämä kaksi eri taidemuotoa, niin tavallaan saa toisen loistamaan, kun ne ovat samassa tilassa. No, se on hirveän mielenkiintoista sillä lailla, että voi ikään kuin ottaa ehkä enemmän vapauksia siinä määrin, että kyllä taiteen kentällä varmaan yleisesti ne on jonkinlainen yhteisymmärrys siitä, että mitä se itse taiteen parissa on se tekeminen ja ikään kuin siitä, että sen tekemisen pitää niin kuin tuntua hyvältä, että silleen oletan, että jos se mulle tuntuu hyvältä, niin se on semmoinen, että se automaattisesti lähtee sitten palvelemaan vähän niin kuin sitä muiden juttua, koska mulla on se oletus myös muiden jutuista, että heillä se tekeminen on semmoista merkittävää ja että he siitä tykkäävät, niin sille on luottavaisin mieli, että ne palvelee toisiaan nämä jutut. No, sinä olet tänään käynyt täällä Ilomantsissa tai tulit tänne vartavasten tutustumaan tähän kansallistalon tilaan. Miltä tämä sinusta vaikuttaa nyt ensi kesään sinun ja sinun omaa projektiasi ajatellen? No, hirveän mielenkiintoinen ja tavallaan aivan uudenlaista juttua mulle, että
otan mielelläni haasteen vastaan ja odotan mielenkiinnolla, että pääsen näkemään, että mitä sitä syntyy, mutta tavallaan kun katselee, että, tai on päässyt tutustumaan tässä ihmisiin, että ketkä on Ilotaloa ja koko tätä projektia niin kuin ajamassa takana, niin on tosi luottavaisin mielin sillä tavoin siltä osin myös, että varmasti saadaan jotain semmoista aikaan, että joka on erilaista, mutta ei pelkästään sen takia, että sen täytyisi olla erilaista, vaan ihan, että se aidosti syntyy joku semmoinen, että on arvostusta sitä kohtaan, että voidaan tehdä jotain. Ja se, että sen ei välttämättä tarvitse olla minkään semmoisen kaavan mukaan, mutta että voidaan kehittää joku semmoinen uusi siisti juttu, niin se on silleen hauska nähdä, että tämä tila, ja nyt kun vaan pääsee jatkaan sitä musiikin tekemistä, niin sitten ihan hyvä homma, että ei mitään. No, olet kuulemma äänittänyt vokaaleja tätä Ilomantsin näyttelyä varten. Mitä se tarkoittaa? No, tyypillisesti mulla siinä konemusiikissa ei ole ollut semmoista, että olisin itse laulanut tai kirjoittanut lyriikkaa tai hirveästi kiinnittänyt sellaiseen huomiota, mutta se on ollut nyt niin kuin relevantti tämän projektin osalta, että on halunnut lisätä siihen jonkun semmoisen puolen, joka sitten ehkä kuulee siitä lopputuloksesta, että siihen on myös itse asettunut vähän niin kuin uusille vesille ja ottaa siinä jonkun semmoisen riskin, että uskaltaa sen takia, kun tietää, että on ihmisiä, jotka sitten uskaltaa ottaa sitä vastaan ja ainakin niin kuin kuunnella, että miten se niin kuin soi korvaan, että ei ole yhtä kovat odotukset kuin mitä ehkä, tai tavallaan niin erilaiset odotukset kuin mitä on ollut niissä omissa sooloprojekteissa aiemmin, mutta tämä vokaalijuttu on sillä tavalla uudenlaista, että on siellä sitä, paljon sitä semmoista vanhaakin ja se, että mistä se pohja on syntynyt, mutta sitten, että nyt on päässyt vähän niin kuin yhdistämään silleen vapain käsin näitä juttuja, niin se on ollut hirveän mielenkiintoista ja on vielä jatkossakin. Maukkulan Mustikkamäen Blueberry Hill -festivaalin esiintyjäkaari. Ja kukkoperinne on osa Karjalaa. Pukilla saa ensi iltansa näytellä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvarantietä kilometri ja Halakoppinon kohdalta. Pogostan Kylä Radio.